Ben Ferreiran jälkeen jäällä kävi vielä Yhdysvaltain Damon Allen. Hän luisteli hyvin tässä vapaa-ohjelmassa kolmanneksi ja nousi näin Dimitrenkon ja Liun jälkeen myös lopputuloksessa kolmanneksi. Mutta ilman muuta päivän hienoimman nousun teki Markus Leminen. Vapaa-ohjelman neljäs tila nosti hänet lopulta lopputuloksissa myös neljänneksi. Eli Markus harppasi 5 sijaa ylöspäin 9. sijalta. Se on hyvä asia, antaa varmasti uskoa syksyn ja talven harjoitteluun ja vauhtia kohti maaliskuun maailmanmestaruuskilpailuja tällä samalla areenalla. Hyvä suoritus Markukselta tänään. Niin Markus, sehän on niin, että yksi päivä voi muuttaa näköjään kaiken. Nousit tänään hienosti neljänneksi. Kiitos, kyllä se on sillä tässä lajissa. No mitäs sinulle jää jatkoajatellen tästä suorituksesta ja tästä viikonlopusta käteen? No faktahan sen, että se, että treeniviikkoja vielä aika vähän takana täydessä kunnossa. Et nyt saadaan 4 viikkoa tästä lisää ja sitten on Skate Canada, jossa olisi tarkoitus olla huippukunnossa ja antaa näyttöä MM-tuomareille siellä. Ja olet valitellut sitä, että tässä on ennen MM-kisoja vähän turhan vähän KV-kilpailuja. Mitä se sinulle merkitsee, että niitä on niin vähän? No se merkitsee sitä, että niissä vähissä mitä on tämän kauden aikana, niin se on onnistuttu. No, miten tästä eteenpäin, miten harjoittelusi jatkuu, milloin lähdet Kanadaan ja niin poispäin? Tiistai-aamuna lähdetään takaisin Kanadaan ja keskiviikkona ollaan siellä takaisin jäällä. Ja sitten kuun lopussa niin tulee lähtö Skate Kanadaan. Nähdäänkö sinut Joensuussa marraskuussa SM-kisoissa? Luultavasti nähdään.